Tästä tuli ihan crazy ilta ja tästä kaikki lähti. Yhtenä päivänä vaan tuli fiilis, mitä jos järkkäisin kunnon kesäbiljet mun omalle takapihalle. Aloin miettiä ohjelma, soitin tanssijoille ja totta kai twerkishow oli pakko saada meidän pihalle. Hyvissä ajoin piti tietenkin ilmoittaa naapureille, että on tulossa sellainen kova bileet, ettei heille tule yllätyksiä. Sitten seuraavaksi sopisin Deijin kanssa keikkaa, tarvittiin ihan kunnon soundi ja meininki tähän iltaan. Ja toki sekä paljon, että saunatynnyri oli pakko saada tähän billeisiin. Siis mikä ilta, me järkettiin ihan hullu bille, tää oli oikeesti ihan next level. Dei soitti bittiä koko illan ja porukka tanssi kun viimeistä päivää. Ja joo, twerkishow veti jengin sekaisin ja naapuritkin kahteli aitan yli. Kaikki illan aktiviteetit oli hurjassa käytössä. Paljon ja tynnyrisauna porukka fiilas ja mäkin kävin välillä rentoutumassa. Ruoka oli pöytä täynnä, juoma riitti ja pelattiin hauskaa pihapeliä pitkin ilta. Tää oli eka kerta kun järkäsin näin iso bileet omalle pihalle ja muuten tuntui ihan uskomattomalta. En tiedä, mut ehkä tää ei jää viimeiseksi. Kaikki tykkäs niin paljon tästä illasta ja itekin oli niin fiiliksessä. Kommentoi alle, oisitko siihen halunnut osallistua tämmöisen bileisiin?